Morjesta. Kyllä nyt on päästy näihin lasikuituhommiin vähän enemmälti menee. Se nyt on hiottu tuo ruiskupakkeli. Hiottiin se menee sillä, että se on nyt 800 paperilla viimeksi hiottu. Sen jälkeen otettiin kiillotuskone. Ja kiillotettiin se ihan niinku maalipintaa. Pannaan siitä pätkä. Mutta siis ei sen kummempaa. Kiillotuskoneella vaan kiillotettiin pätkän matkaa. Seuraavaksi sitten vetää se semmoisella vahanpoistoaineella, jolla pestään kaikki muotit ja muutkin. Niin putsataan se sillä ja sitten siihen pannaan semmoinen huokoslakka. Ja se on ihan tuommoista nestemäistä litkua, joka levitetään ihan rätillä vaan siihen ja sitten kiillotellaan. Ja se nyt pitää 4 kertaa, kunhan se piti laittaa. Sitä nyt sitten. Seuraavaksi. Kyllä tää tästä. Ja vaikka päästään vielä kohta valahan sitä lasikuituakin oikein. Tuo huokoslakka ensimmäisen kerran ja meillä on täällä vesiastioita ja lattia kasteltu. Siinä tuo kosteus toimii katalyyttinä sille, eli ilman kosteutta pitää olla yli 30%. Nostetaan tällä alla vähän tätä kosteutta. Ei sitten nyt mitään näe. Sitten tulee tämmönen vähän liukkaamman tuntunen ja jännä nähdä. Tää annetaan nyt kuivaa vuorokauden ja sen jälkeen se on kuivannut se vuorokauden, niin sitten levitetään vielä 3 kertaan, kunhan se piti levittää tämän jälkeen. Ja antaa joku 3-4 tuntia siinä välissä aina olla. Sen nyt saa muutaman kerran tehdä. Sitten päästään vetämään vahaa siihen. Muottivaha. Sitten pannaan vähän filmiä vielä ja sitten pannaan maalia. Tämä menee vähän tämmöiseksi vähän kerrallaan aina. Tätä ei oikein urakoimaan pääse, mutta jatketaanpa tästä sitten. Päästään sinne. No siinä vahauksessa ei ole ihmeellistä, se on joku ihan tavallinen vaha periaatteessa. No, mä näytän siitä sitten. Saadaan se vaha tänne. Rupiaa ole ensimmäiset osa muotit valmiina. Tää vielä tuohon viimeistä kerrosta veestä. Täällä Pasi töpöyttää. Vähän pitää vielä kuivua. No vähän pitää kuivuakin ennen kuin pääsee irrottaa. Vielä valaa tuo puu kiinni tuohon kanssa. Mutta nyt rupiaa ensimmäiset tosiaan ole valmiita. Jännä nähdä, lähteekö ne irti. Lähtee. On tuolla vielä toinen ovi, pitää laittaa puut ja kaikki siihen. Voi olla parempi, kun vetää hanska käteen ja menee hommiin vai? Jäykkäripuut tuohon muottiin. Ne valetahan nyt ja vähän lisää mattua. Nämä on nyt nämä kaksi työn alla. Ja se on tämmönen divinyselli. Tämä näin. Tää pystyy käyttää jäykkärinä sitten valaamissa osissakin. Sillä on vähän jäykistetty noita. Ja tuo puut tosiaan valetaan lasikuitulla. Tuohon nyt valetaan vielä kerros lasikuitua päälle vielä.
pitää nuo puut sitten, kun ne on laitettu tuolla, niin pystyy tuon muotin kääntämään vaikka pöydälle noita puita vasten, niin se pysyy tukevasti, kun aletaan. Ja nämä osat on nyt maalissa täällä, muottimaali päällä. Samoin nämä kyljet, ne on sitten, ne vielä pitää valaa. Mutta tänään koitetaan nyt valaa nuo kaksi valmiiksi. Koitetaan mä vaikka tuosta vähän kameraa tuohon, minkälainen homma se on. Siinä hetki meneekö niitä siihen läpyttelee mattoja. Palataan siihen, mä rupin nyt repiihin niitä mattoja tuohon seuraavaksi. Niin valmiita palasia saa sitten lätkiä kiinni. Nyt ruvetaan valaahan kuitua. Katsotaan kauanko tätä menee. Kello on nyt 10:20. Ruvetaan valaa ja teillähän tässä nyt ei mene yhtään. Pannaan sen verran nopeena. Akku oli loppunut jo välillä, mutta kello on nyt, se on vartin yli 12, 10 minuuttia oli äsken kameralaturissa, katsotaan riittääkö tässä akku mihinkään. Mutta nyt on valettuna tuo yksi kerros 600 mattua ja nuo puut kiinni. Siinäpä ne nyt on. Tämä on nyt valmiita, annetaan kuivaa vuorokausi. Tämä menee aika lailla muutenkin tämmöisessä vuorokauden sykleissä koko ajan. Vuorokausi kuivaa, niin sitten saa repiä irti. Näihin on nyt tosiaan laitettu niinkö nuo puut, että ne pysyy sitten varmasti nuo muotit muojossa. Nämä on nyt mä lähden rautakauppaan hakemaan lisää puuta, mutta nuo ovet maalataan toiseen kertaan, nekin on sillä lailla just, että kun ne on vahattu, maalataan kerran, sen jälkeen annetaan vuorokausi olla, maalataan toisen kerran, annetaan vuorokausi olla, huomenna valetaan 300 ne ohut matto niihin. Sitten kun niissä on yksi matto, annetaan taas vuorokausi kuivoa. Sitten 600 matto, eli vähän paksumpi matto. Ja sitten annetaan vuorokausi kuivoa. Sitten 2600 mattua. Ja sitten pannaan nämä nappuloiksi, me sanotaan noita, kun on tuommoisia nappuloita. Siihen päälle kovehtuu. Annetaan. Sitten saa olla yli vuorokauden kuivaa. Sitten valetaan taas yksi 600 matto ja sitten nuo puut kiinni siihen. Oikeinko hätäillään, niin ennen juhannusta kaikki muotit valmiit. Toivottavasti. Katsotaan onnistuu. Täällä on tosiaan nämä ensimmäiset muotit. Ne on vain repästy irti, niille ei ole tehty vielä yhtään mitään.
Se on kans nuo puut. Ovien sisäosat on tuolla. Tukevat tehdä noista kummastakin oven puoliskosta, niin sitten kun liimaa, niin saa painaa noilla muoteilla meneen kiinni. Ei väänny mihinkään. Ei siinä, minä lähden hakemaan rautakaupasta lisää maneeria, havuvaneeria, tuommoista halapaa, se on kuulemma hyvää, sitä käytettiin. No, minä lähden hakemaan lisää, tästä loppuu akku, niin vien tämä laturiin ja palataan jossain vaiheessa taas. No niin, nyt ruvetaan irrottamaan näitä muotteja, katsotaan lähteekö ne irti, mistä ne on enimmät reunat vähän leikottu. Leikattu pois, ei muuta. Sieltä mistä ne on päässyt tuolla, nyt on vielä kaikki niin karvoinensakka vielä. Leikataan sitten paremmin, kun saadaan ne irti, jos saadaan niitä. Tallissa on hirviä siivu, mutta äläkää siitä välittäkö. Jos rupeatte tämmöistä projektia tekee, niin saattaa varmasti omaankin talliin sotkuun. Mutta katsotaan, lähteekö ne irti. Lähti helposti irti. Ne jopa on onnistunut hyvin. Kaikki nurkat tullut terävästi. Ei ole jäänyt kupruja mihinkään. Tämä on kyllä ihan siisti pinta. Aika pyyhkii, pesee sen. Seuraavatpa ei olekaan sitten niin helppoja enää. Siinä ne olis takakyljet sitten. Onnistu ihan hyvin nämäkin, vaikka niitä jotkut epäili, että onnistuu. Ihan hyvin näytti onnistu. Kaikki samat virheet mitä lesteet. Niin. Sitten olisi vähän isompi palanen. Sekin lähti irti. Ei enää ihan niin helppo. Kaikki nämä on ihan onnistuneita. Mulla on nyt ensimmäinen virhe. Siellä on jotain hylkimää tapahtunut. Tuon pystyy korjaamaan tuohon muottiin vielä. Onnistuu tuo kaikki. Kaikki nämä nurkatkin on. Tuo nyt on sitten tuo säleiken paikka. Nyt on mitään sinne ei ollut teippiä vai? Teippi päälle. Se avataan sitten. Sitten jos seuraavaksi olisi tämä puskuri. Tämä meidän tässä on vielä
Ainut, jonka pitää pysyä eheänä. Sitten pitää tehdä vielä vähän lisää muotteja. Se vain lähti irti ja lestikin pysyy eheänä niitä osia ainakin, kun sitä tarvitaan vielä. Tämä tuli kans aivan hyvä. Tuonne oli tullutkaan tuommoinen hylykimään, mutta tuohon nyt tulee reikä muutenkin, että se ei siinä haittaa yhtään mitään. Muuten kyllä aivan loistavan näköisiä. Äsken näkyy, että me lesti on kyllä vähän karun näköinen tältä takka. Pikkusen verran kaiken näköistä törkyä terästi kiinni sinne. Vähän pysynyt hyvin muojossa ja ilmeisesti riittävän lujaakin, kun ei se halakeen missä. Siinäpä nyt olisi muotteja. Tarttisiko hyvää hellekeliä? Ruveta leikkaa niitä rälläkällä, niin saa varmasti tautisen kutina sitten. Tehdään sitä joskus. No ei nyt. Nyt nautitaan niistä helleistä. Joo, eli tosiaan. Tässä on sitä 300 mattua. Ja sitten toinen, mikä meillä on, tämä 600 mattu. Tämä nyt on selvästi ohkaisempaa. Tästä näkyy läpi. Tuo taipuu paremmin kaikkiin noihin pohjalle ja tuota paksumpaa sitten päälle. Valamisio siihen tulee yksi matto kumpaakin. Se pitäisi riittää kyllä. Joihinkin kohtaan tietysti jäykisteitä sitten. Sitten näitä muita aineita, kun niitä nyt ei ole tullut tuossa, niin tämä on ihan tuommoista filmiä. Ihan tämmöinen nestemäinen. Se on tuommoinen irrotiaine. Se ei tarvitse mitään sen kummempia pohjia. Sitten on tämmönen huokoslakka. Tämä on kans aivan tämmönen nestemäinen. Niistä varmaan sitten kun näitä muotteja käsitellään, niin saadaan varmaan vähän paremmin. Tässä on tämä muottivaha. Ja tämä on tämmöstä aivan niin kuin auton vahaa. Sienellä levitetään vaan ja annetaan kuivahtaa ja pistetään pois. Se ei sen kummempaa. Sitä muutama kerros ja tuo huokoslakka tekee siitä pinnasta jotenkin semmoisen tosi siljän. Mutta niistä sitten lisää, kun ruvetaan näitä käsittelemään. Niin. Ei taho aina tuossa kun on ollut niin kiire tehdä noita ja paljon osia kerralla, niin ei vihti ruveta kameraa kaivaa ja kuvailemaan enempää. Sotkeentuu vain. Mutta nyt mennään vähän niin kuin osa kerrallaan sitten. Eiköhän niistä nyt keritä kuvailla sitten vähän, miten se tapahtuu tuo hommakin. Ei siinä. Jatketaan sitten jossain vaiheessa noiden muottien kanssa touhaamista. Palaamme asiaan.